W całym domu słychać to, włosy czesze raz na rok. Nie wie nikt, jak mówić doń, koszmarny Karol. Niech Buda drży, gdy jest zły, wszystkim chce pokazać kły. Tam jego świat, gdzie znikał ład, koszmarny Karol. La la la, na nerwach gra, na zakazy sposób ma. Na głowie staną włosy wam, koszmarny Karol. Koszmarny Karolek. Damianku, przybyłem tu, żeby porwać cię na moją planetę. Przybysz z kosmosu! Upór nie znaczy na nic. Ostatnie dotknięcie pędzla. Karolku, mogę już wyjść? Tak, już go przegoniłem. Ej! Mama nie ma wąsów. Powiem jej, co zrobiłeś. Wcale nie musisz tego robić. Właśnie, że muszę. Mamo! Mamo! A Karolek zniszczył mój obrazek! Chorobalu. Mamo! Jeżeli jeszcze raz zawołasz mamę, to pomaluję cię na niebiesko. Oddaj mój pędzel! Damianku! Zobacz, co zrobił Karolek. Nie bądź koszmarny, Karolku! Spójrz tylko na buzię Damianka i na podłogę. Tym razem, Karolku, miarka się przebrała. Będziesz tu siedział, dopóki ja nie pozwolę ci wyjść. Jak przeżyję bez mutanta Maxa? Wszystko przez tego robala. To niesprawiedliwe! Koszmarna zemsta koszmarnego Karolka. Zemsta, zemsta, zemsta! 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 Karol! Zemsta, zemsta, zemsta! Im więcej narobisz hałasu, tym dłużej będziesz tu siedział. Jak mi się zachce do toalety? Tylko wtedy będziesz mógł opuścić pokój. Zrozumiano? To niesprawiedliwe! Ciągle każą mi siedzieć w swoim pokoju. W zasadzie robią to tak często, że w ogóle mógłbym stąd nie wychodzić. Dobrze, że przynajmniej mam tu co robić. Co? Gdzie moje rzeczy? Karolku, zabraliśmy ci wszystko, żebyś, nie rozpraszając się na drobiazgach, zastanowił się nad tym, za co cię karzemy. Później z tobą o tym porozmawiamy. Co? Zabrali mi nawet odtwarzacz CD i płyty zabójczych szczurów. Ja nie mogę żyć bez muzyki. Chwila, moment. Tak, to demolka FM! Zamknięty na klucz! Brata chce stłuc! Już jako dorwę! Już jako dorwę! Tato, jak długo Karolek będzie siedział w swoim pokoju? Zapytaj mamę. Chcesz go zamknę w celi i będzie tam 100 lat! Zwiście głową w dół, mój maleńki brat! Rzucę go do rzeki krokodyli tłum lub wystrzelę w kosmos z wielkim bum! No, jak tylko wypuszczą mnie z mojego pokoju... O nie, jeśli to zobaczą, utknę tu na wieki! O, na szczęście nikt tu nie wchodzi! No, chyba że za głośno puszczę muzykę. Nie!
Potrzebuję pomocy i to szybko. Znudziła mi się zabawa w chowanego. Bawmy się w coś innego. Mój ogród, moje reguły. Zacznij odliczać. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Szał! Panciu, to boli! Och, co znowu? Czymś we mnie rzuciłaś! O, co to? Dawaj, zobaczę. Sprowadźcie Ola. Pilne. Podpisano Karolek. Co będziemy z tego miały? Cały dzień możesz być szefem gangu purpurowej czaszki. Flejtuchy. Przyniosłam drugie śniadanie. Co tu tak dziwnie pachnie? Wasza ekscelencjo, Jadziu. Wandzia maluje domek dla lalek. A, rozumiem. Karolku, czy dotarło do ciebie, dlaczego zabraliśmy ci twoje rzeczy? Tak, mamo. I nie zrobisz tego więcej? Nie, mamo. Więc chyba już odpokutowałeś swoje winy, co? Pozwalam ci wyjść z pokoju. Tak. I błagam cię, zamknij wreszcie okno. Jaki straszny potwór! Jest paskudny! Wiesz co? Bez tego też jest paskudny. Tak, bardzo śmieszne. A tak w ogóle, co wy tutaj robicie? Na wypadek, gdybyś zapomniał, że dziś jestem szefową gangu purpurowej czaszki. I jutro też. Chcemy wiedzieć, jak masz zamiar zemścić się na Damianku. To powinno być coś bardzo, bardzo widowiskowego. Ale nikt nie może wiedzieć, że maczałem w tym palce, bo będę miał kłopoty. Nie wierzę, że Damianek dał się nabrać, że to kosmita. Damianek uwierzy we wszystko. Przerywamy audycję, żeby przekazać najnowsze wiadomości. Ziemię zaatakowali kosmici. O nie! Jest tylko jeden sposób obrony przed kosmitami. Musicie pomalować twarze i swoje domy na niebiesko. Damianku, czy to twoja robota? Uratowaliśmy nasz dom! Niech się pan nie martwi! Przestańcie! Kosmiczny potwór! A najlepsze było, jak
Tämä oli se, että iskä eka kertaa näki Pekan mennä huoneeseensa ja pysyä siellä. Se oli täydellinen! Pokazać kły, tam jego świat, gdzie znika ład. Koszmarny Karol, la la la, na nerwach gra i na zakazy sposób ma. Na głowie staną włosy wam. Koszmarny Karol, koszmarny Karolek. Syyhi jalkasi, Henri! Ei nyt taas! Vie viikkoja ennen kuin saa huoneen sellaiseksi kun haluaa. Sitten joku sotkee sen. Tämä kuuluu tuonne ja tuo tuonne. Okei, missä on mun mutanttikyberhämähäkit? Ilman niitä ei voi herätä. Viimeisen kerran, Henri! Aika! Huomenta, iskä. Hetkinen. Missä silmäpuoli on? Missä silmäpuoli on? Kuka vei silmäpuolen? Lamppu, sakset, vihko ja kynät mukana. Lankkia, mätä hanhenmuna ja pilailukoiran kakka. Mukana. Aion löytää silmäpuolen. Ja sen sieppaa ja selvitetään myös. Salapoliisi Henri selvittää kaikki jutut. Haiskahtaa talon sisäiseltä jutulta. Ovella iskä. Mutta miksi? Henri! Karol! Henri! Tadaa! Henri! Olet todellakin hirveä, Henri! Joo, iskä. Juosta sinä osaat, mutta et piiloutua. Kello 16.35. Epäilty keittämässä terveellistä ruokaa. Ei saa paistaa silmäpuolta! Mitä? Sinä otit silmäpuolen, kun minä olin koulussa. Ja nyt teet siitä ruokaa. Älä ole hölmö, Henri. Katso nyt, se on kananpoika. Ai. Ja minä olin töissä, kun sinä olit koulussa. Ahaa. Epäilyllä on siis alibi. Ehkä silmäpuoli karkasi kotoa. Sinä aina viskot sitä ja tallaat sen päälle. Silmäpuoli ei kyllä jättäisi minua. No etsi vaikka linnakkeesta. Ehkä unohdit sen sinne. Enpäs! En unohtanut sitä! Se on varastettu! Silmäpuoli! Missä sinä olet? Minä määrään meidän omassa puutarhassa. Mutta sinä määrät aina meidänkin puutarhassa. No joku täällä
kuitenkin määrättävä. Tosiaan! Siinä epävit. Äksy-Maija. Se on aina halunnut kostaa minulle. Siitä. Mitä te teette minun nukelleni? Tämän vie ja kostetaan, Henri! Kosto ja lunnat. 2 täydellistä motiivia. Äksy-Maija sieppasi silmäpuoleen. Mitä siitä, jos on varapäällikkö? No ei se ole sama, jos on päällikkö. Ei niin, mutta se on silti parempi kuin toinen varapäällikkö. Voi ei! Ne hautaa silmäpuolen! Me voitaisiin molemmat olla päälliköitä. Se on typerä ajatus. Nyt riittää, minä menen kotiin. Siksi just sinusta ei voi tulla päällikköä. Tämän ne kyllä saa maksaa. Mitäs kummaa sinä teet minun aikakapselille? Aikakapseli? Niin, sen on tarkoitus säilyä siellä 1000 vuotta. Minä etsin silmäpuolta! Varastit sen! Minä en sitä haisevaa silmäpuolta huolisi. Häivy täältä, olet täällä luvatta. Mutta joku varasti silmäpuolen! Hyvä, ehkä se sai sitten jonkun sinua kiltimmän lenkkikaverin. 1, 2, 3. Tämä kostetaan, Henri! Syytön. Kuka muu minulle haluaisi kostaa kuin Maija? Niin tietysti. Kiltti ja kunnollinen kantelupukkiveljeni Pekka. Minne se konna on pannut sen? Teen kaikki läksyt heti kun se on puhdistettu, äiti. Kauhea mikä sotku! Äiti! Sinä teit sen! Varastit silmäpuolen! Odotit vain sopivaa kostoa! Mistä? Kaikesta! Me oltais voitettu hiekkalinnakilpailu, ellet sinä olisi alkanut vollottaa. Eikä siinä kaikki. Miten ihana päivä! Ei pilviä taivaalla, linnut visertävät slomaasti, kun ne ohi lentävät. Etkä edes kiittänyt siitä lentotunnista. Niin, ja entä sitten sun synttärit? Rottista ei löydetty enää ikinä. Sinun takia senkin ruikuttava tonttu. Joten missä silmäpuoli on? Äiti! Hiljaa, Nynny. No, jos et kerro, minun on käytettävä voimaa. Ei! Ei saa tehdä tuota! Kerro, missä silmäpuoli on. En minä ole koskenutkaan siihen. Ihan totta! Mitä sinä teet? Jätä se rauhaan! En haluaisi tehdä tätä, mutta minulla ei ole muuta mahdollisuutta. Silmäpuoli? Ole kiltti, en minä tiedä! Nyt leikkaan. Mitä ihmettä sinä teit? Kerro niille, Pekka. Tunnusta. Ei Pekka, vaan sinä, Henri. Minäkö? Pekka on varas! Hän vei silmäpuolen! Eikä vienyt. Minä tiedän, ettei vienyt. No kuka sen sitten vei? Minä vein. Niin tietysti. Kas kun en heti arvannut. Sinä siivosit minun huoneen. Silloin sinä sen veit. Ja minä tiedän kanssa miksi. Koska haluat kiristää minua olemaan kiltti niin kuin Pekka. Nyt riittää. Olen saanut tarpeekseni. Hei! Tää on mun poliisijuttu. Tästä irti! Tästä irti!
Siinä on silmäpuoli. Ei sitä ole varastettu. Minä pesin sen, koska se oli niin likainen. Miten saatoit syyttää minua varkaudesta, Henri? Ja kuinka saatoit syyttää pikkuveljääsikin? Ja isäsi myös. Ja minuakin! Ja nyt sinä saat pysyä huoneessasi lopun päivää. Mitä? Ja maksat Pekan katkenneet sellonkielet taskurahoistasi. Mene nyt heti nukkumaan. Mutta entä silmäpuoli? Se jää roikkumaan naruun.